Mullakin on auki. Hyvä, siellä se on. Se jotenkin kenällään vielä sillä lailla. Hienosti. No niin, on karan. Nyt muista veto. Hyvä, hyvä. Ja se on piste muuten. Hyvä, Tino. Ei tullut keltää nypyä. Siis no nyt ei tullut, mutta... Siellä on nippu. Kosyökin on muutamia. Siitä. Hyvä, se on... Onko kaksi pistettä melkein? Pistellä ainakin. Hyvä. Jee! Mitä no niin. Voi englanniksi mitä. Hyvä, hyvä. Aikuisten matkoja. Melkein, melkein. Hyvä, Tino. Wow. Oho.